No niin, ja oikein hyvää iltaa, tervetuloa taas kontikatsaukseen, ja nyt meillä on sitten maanantai-päivää, mikä tietää sitä, että meillä on tänään ainakin upgrade-paketteja, ja siitä tulee ainakin videota erikseen, koska meikäläisellä on jotain 40 sivua kulta, common ja rare pelaajia pakattuna tuonne klubiin, niin niistä saadaan kyllä ainakin ihan mukavasti niitä upgrade-paketteja tehtyä, mitä ikinä uppeja sinne onkaan tullut. Mä kyllä toivoisin vähän, että siellä olisi jotain pikkejä, koska niitä on myös tänänsä hauskin avata videolle ja tälleen näin. Mutta mennään katsomaan kontenttia. Tietenkin tänään on Daily Login Upgrade, tänään sieltä saa Footworthy Swaps Token, mistä tuli mieleen, että tänään pystyy vissiin näitä Swaps Tokenitakin käyttämään. Joten senkin puolesta oikein mukavaa mennään katsomaan sieltä. Mulla ei vielä kahjoa, että mitä palkintoja siellä tokenissa on, joten nekin voidaan katsoa samalla ja katsotaan sitten, että onko siellä jotain, mitä nyt jo voisi käyttää. Mutta squad building challengeissa, eikö siis anteeksi, objektiveissa ei ollut mitään, joten nyt mennään katsomaan squad building challengeit. Ja täällä on Footbirthday player, ja se on Disasi, Axel Disasi, topperi Monakosta, 84 pace, 79 dribbling, 87 defending, 88 physical, 5 tähän skillit, 4 tähän weak foot, medium, ei mikään kovin optimaalinen ole topperin paikalle, mutta skillit nyt on aina hauska lisä, ja toinen tähän weak foot on kans ihan mukavaa. Ja tämmöisenä tää lappu näyttää ihan silleen OK:lta. In-game statsit, 82 acceleration, 86 sprint speed, ihan jees, passing aivan loistava, koska ne muut statsit on aivan kamottavat passingissa, mutta short passing 92, long passing 89, aivan loistava. Dribbling, hyvin tavallinen topperille, ei mitään ihmeellistä, defending, ihan jees. Physical, ihan jees, strength 95, mikä on oikein maukas, ja treittejä ei löydy. Joten tämä vaikuttaa ainakin tällä nopealla vilkossa, niin mun mielestä aika hyvältä budjetti topperilta Ranskan liigasta, ja vaatii kaksi squadia, 83 ja 85, eli pelin oikein, eli ei mikään maailman kallein, niin mun mielestä on ihan siis semmoinen topperi, mikä kyllä hoitaa hommansa. Ei mikään siis semmoinen groundbreaking, tai semmoinen älytön, hullu, mutta veikkaisin, että on sinänsä itsessään todella hyvä ja hoitaa hommansa, vaikka se medium on, mutta muuten näyttää kyllä aivan solidilta pelaajalta. Ja onko meillä live-osissa mitään muuta kivaa, hauskaa? 80 plus player pickejä, ja katsotaan mitä tämmöistä oikein vaatii. Nämä vaatii kaksi rare-pelaajaa ja loput commoneita, eli näitä pitäisi kyllä meikäläisen saada aika paljon tehtyä, joten niitä päästään sitten availemaan videolla. Se video tulee todennäköisesti huomenna päivällä. Ja Premium Electrum Players Pack Upgrade. Mikäs tää on? HP-pelaajia squadillinen ja 74 kokonaisuus. Nyt lähtee muuten halvalla Premium Electrum Players paketteja. Eli käytännössä HP-squadi ja käytännössä joku kulta common squadi, mihin voi muutaman HP:n heittää. Tai ehkä bronzeillakin selviää. Ja tää on kyllä aika mielenkiintoinen. Premium Electrum Players Pack ei ole kyllä mikään kovin kummonen paketti sinänsä, mutta aika mielenkiintoinen SPC kyllä itsessään. Sitten on Year in Review Player Pick. Earn one of four players that were released through select SPCs and objectives during December, January and February. Eli kaikki SPCt saatavilla. Täällä on vissiin sitten kaikki noi Potmi-mappet ainakin ja Potmi-Rashfordit ja mitähän muita hyviä täällä on oikein ollut, ja kuinkahan paljon tää vaatii? Vaatii 84 ja 86 squadin, ja kyllähän se on niin, että kyllähän tää täytyy käydä tekemässä ja katsoa, mitä täältä tulee, vaikka yleisesti nämä Year in Review pikit on aika heikkoja ollut aikaisemmissa peleissä, mutta kyllähän täältä täytyy kokeilla, joten mä käyn vääntää tän nopea NYT. Nyt en käykään vielä tekemässä tätä SPC:tä, koska mä huomasin, että mulla ei ole niin älyttömästi kamaa klubissa, ja mulle tuli vielä mieleen, että tosiaan ne Swaps Revagdit tuli tänään, joten mä ajattelin, että voisin käydä katsomassa ne ensin, että onko siellä mitään mukavaa, kivaa, mikä voisi olla tällä hetkellä virkti otettava, joten palataan tuohon Year in Review SPC:n ihan kohta. Mutta Swapseissa näköjään on tullut kyllä, eli 81x11 Rare Players Pack, yhden tokenin todella halva lähtee, Crespo lähtee kahdella tokenilla, ihan decent lappu sinänsä, mutta vähän aikaa on kyllä ajanut jo ohi, joten en ehkä ihan suosittele tätä ottamaan. Footbirthday Team 1 Player Pack, kolmella tokenilla hyvin halpa, mutta chanssit, kuinka iso chanssi sieltä on mitään hyvää saada, niin on vähän silleen, vähän niin ja näin. 82x20 Rare Players Pack maksaa 5 tokenia, eli tästä saa kyllä ainakin kamaa ihan mukavasti. 85x10 Rare Players Packettia, 10 tokenia.
15 tokenilla 87 plus Road to the Final, Foot Fantasy Hero tai Foot Fantasy, anteeksi, Road to the Final, Foot Fantasy Hero, Foot Fantasy tai Foot Birthday Team, yksi player pick. Tämä näyttää todella mielenkiintoiselta. Ja tämä kuulostaa siltä, että tästä olisi kyllä pakko tulla jotain hyvää. Sitten on Rio Ferdinandin Prime, mikä on kyllä mun mielestä ehkä vähän liian kallis tokenilla ostettavaksi. 17 tokenia on kyllä todella paljon, ja Ferdinandia parempiakin toppereita on hyvin paljon. Mun mielestä se tänään tullut SPC, niin mun mielestä sekään ei kovin kaukana sinänsä Ferdinandista ole. Ja jos miettii tästä vaikka kuukauden eteenpäin, niin mun mielestä kannattaa kyllä paljon mieluummin ottaa noi Fodric-paketit. Ja sitten 20 tokenilla 284 plus X20 Rare Players-pakettia, ja tämä on mun mielestä ehkä käytännössä kaikista fiksuin ottaa niin kuin tokeneilla, mutta jaksanko mä säästää 20 tokeniin? Musta vähän tuntuu, että mä en jaksa ottaa 20 tokeniin. Sitten täällä on Alan Shearerin Foot Birthday ikoni, ja Shearer on kyllä yleensä aika heikko ikoni ollut tuota Fifassa, mutta 5 skillet, 4 weak foot, high medium, todella hyvä shooting löytyy, mutta muut nämä statsit näyttää aika lailla silleen keskiarvolta, mitä tähän mennessä on tullut, eli pace, ihan jees, shooting, todella top, passing, yllättävän hyvä itse asiassa, sitä kaikkakilla, ja dribbling, todella kankea, todella kankealta, näyttää agility balance 80, dribbling 85, mutta muuten hyvä, ja osaa hyvin hypätä ja osaa ihan hyvin nupata ja ihan fyysinenkin, mutta mä nyt kyllä sanoisin tässä kohtaa, että älkää nyt tähän, herran jumala, koska 20 tokenilla en näe mitään syytä, miksi kukaan Alan Shearerin ottaisi. Ja sit 90 plus Prime Icon Player 27 tokenilla. God damn, siinä pitää kyllä aika paljon vääntää. Mutta se mitä mä nyt ajattelin, mulla on tällä hetkellä vissiin 9 tokenia. Ja otanko mä 85x10 nyt? Vai otanko mä 82x20 ja Foot Birthday Team 1 Player Paketin? Musta tuntuu, että mä menen tällä hetkellä 82x20 ja Foot Birthday pelaapaketilla, koska niistä saan enemmän kontenttia. Ja sitten mä avaan ton 85x10 ja sitten myöhemmin, koska mä veikkaan, että niitä tokeneita kyllä sieltä tulee sen verran, että sen saa vielä tehtyä. Joten ihan mennään kontentti edellä. Ja mä kyllä teille kaikille suosittelen, että avatkaa se 2x84x20, mikä ikinä olikaan. Älkää olko niinku kattimies. Älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon. Meidän liikunnan opettaja aikoinaan sanoi aina näin liikunnan tunneilla. Ja se on kyllä meikäläisen jäänyt niin kuin tuonne päähän oikein kunnolla, että muistaa ton lausahduksen. Mutta mennään avaamaan Team 1 Foot Birthday Player Pack ja toi 82x20. Ja mä toivon, että täällä on ne mini-release-pelaajat, että sieltä voisi tulla vaikka se Darwin Nunes, semmoinen voisi olla ihan jees. Ja nyt älä please anna Serviä eikä Lafonttia. Serviä Lafont on ainoa, mitä mä en halua. Nyt anna meille hyvä Foot Birthday-pelaaja. Kans... Come on! Et oo tosissas! Kolmas Lafont tähän Foot Birthdayhin. Ja nyt mulla on vielä toi 82x20 tossa. Mä käyn jonkun SPC, mä käyn sen toisen osion siitä, mikä ihme se oli, Year in Review-pikistä, mä käyn sen toisen osion siitä tekemästä, käyn heittää tämän Lafontiin sinne, joten odottakaapas ihan hetki. No niin, nyt saatiin sekin hoidettua alta, ja mä oon kuvannut tätä videoa jo kohta 9 minuuttia, miten aika lentää näin paljon, just mä tämän videon vasta aloitin, mutta hei, katsomies kontentteja tulee ainakin nyt teidän halukkaille paljon, ja niille, jotka ei halua, niin no, pahoittelen teille, jotka joudutte pidempään katsoa meikäläisen naamaa, mutta tosiaan, nyt 82x20 players-paketti. Anna meille semmonen uusi ikoni. Foot Birthday-pelaaja, älä kanska. Espanja, koke. Kyllä, koke. 88 kelpaa, eikä maailman ihmeellisin, mutta koke 88 kelpaa. Ja onko mitään muuta. Ja siellä on Jegai kanssa, eli kaksi Foot Birthday-pelaajaa samasta, kummatkin espanjalaisia. Siihen päälle vielä Ruben Diaz ja Robertson ja Fernandez ja sitten iso kuilu 83 ja pienempiin, mutta Foot Birthday-ikonit on tuolla pekällä aina, joten toivo elää. Eipä tullut, mutta ei mun mielestä käy huono kyllä, ihan mun mielestä en aina pettynyt ainakaan, muutama 88
286, 187, ne mun mielestä ihan jees, ja nyt mä käyn sitten tekemässä sen Year in Review Player Pickin, joten nyt odottakaapa se ihan hetki, joten NYT nyt, ja näin saatiin sekin valmiiksi sieltä, ja tosiaan mä teen tämän sillä nopealla revealillä, eli siis laitan sen kuvan eteen, ja sitten katon niin kuin silleen pelkästään sen lapun yksi kerrallaan, koska mä en halua taas kerralla lävähtää sen saman tien, vaan me katsotaan sille yksi kerrallaan, ja katsotaan aika vähän, että mikä pelaaja sieltä voisi tulla, eli kuva eteen, näin. Ja nyt se on siellä auki, ja nyt katsotaan yksi kerrallaan. Elikkä ensimmäinen pelaaja siellä on Futurastarks, ja mitähän hyviä SP:itä Futurastarksen aikana oli. En kyllä kovin monta hyvää muista, mutta katsotaan mikä tää oikein on. Timber. Timber on kyllä ihan mukavan näköinen lappu. Mä mietin pitkään silloin, että pitäisikö tää tehdä. Mun mielestä niin Timber oli kaksi, ja tää oli kyllä se SPC-versio. Seuraava on Flashback. Mitä hyviä Flashback-pelaajia on ollut tässä? Mun mielestä mä oon kyllä tehnyt niin paljon, että Flashback-pelaajia, tässä on hyvin iso chanssi olla kyllä duplikaatti. Ja se on Smalling. Ei mikään maailman huonoin tääkään. Ja hei kissa, kiitos kun kaavit sitä sun pahvilaatikkoas tällä hetkellä. Ja eteenpäin. Ja tää on onko tää joku Leipzigin pelaaja? Vähän siltä näyttäis. Halstenberg. Kyllä. Ja tällä nyt ei tee kyllä yhtään mitään. Tämä oli se Man of the Match-lappu, ja mä en vieläkään tajua, mikä hemmetin juttu toi oli, että ne piti julkaista SPC:nä. Ja sitten viimeinen. Viimeinen on Centurion. Centurion sen aikana ei ollut yhtäkään hyvää SPC-pelaajaa. Ja se on Berardi. Joten ei kyllä mikään maailman isoin W ainakaan tää, mutta Smalling vai Timber, kummalla sitä pitäisi mennä. Musta tuntuu, että mun toppikirjaosasto on kyllä sen verran kunnossa tällä hetkellä, että ehkä mä menen Timberillä. Mut sit taas mulla olisi kyllä mahdollisuus laittaa englantiakin mun jengiin, ja sillä olisi kyllä sitä Otetaan Smalling. Musta tuntuu, että Smallingissa on enemmän potentiaalia päästä meikäläisen jengiin. Mutta tosiaan, käydään vielä katsomassa Footpinissä, että mikä meininki siellä on. Ja tosiaan eilen julkaistiin ne kaikki versiot niistä pelaajista. Niistä mini-release-pelaajista, koska mä luin aikaisemmin, että niistä tulisi niinku, nyt ne ekat kolme versioa ja sitten ensi viikolla tulisi samoista lapuista seuraavat kolme versioa, mutta nyt vissiin niistä tuli niinku ne kaikki samaan aikaan. Mutta täällä on tosiaan Pikit saanut hyvä vastaanoton, Year in Review Player Pick saanut oikein hyvä vastaanoton, Disasi saanut aika lailla 50-50 vastaanoton, ja Premium Electron Players Pack Upgrade on saanut aika paljon dislikeja. Mä ootin, että jengi olisi tykännyt tästä näin tosi paljon, koska tää ei loppujen lopuksi paljon kyllä vaadi. Mutta mennään katsomaan, eli Disasi ja tosiaan noin Shearerit ja Crespot, niin musta tuntuu, että niitä ei tarvitse käydä läpi. Vasta on Shearer, en usko, että siitä saa kyllä käyttökelpoista mitenkään, että vaikka sille heittää sen engenen, niin se tulee silti olemaan niin kankea, niin kyllä niillä tokenilla kyllä paljon parempaa käyttötarkoitusta on. Ja tosiaan, mitä täällä nyt näyttäisi olevan, niin mappi näyttäisi olevan kaikista paras, mitä tuosta objektive kautta SPC-pikistä pystyi saamaan. Joten en kyllä muista, että oli joku muita älyttömän hyviä. Mutta Axel Disasi, tällä heittää ankkurin, 88 pace, 93 defending, 92 physical. Mitä huonoa? Ei oikeastaan mitään huonoa. Todella fyysinen, todella hyvä puolustamaan, sopivan nopea. Pidetään skillit näiltä weak food todella hyvä syöttämään, niin jos tarvii kanskalaista liikun yksi toppereja, niin mun mielestä tässä on siis ihan oikeasti todella solid vaihtoehto. Mun mielestä tämä on niin kuin just semmoinen todella solid vaihtoehto. Ei mikään Maldini, mutta ei mikään huonokaan. Ja aivan loistava toppari näyttää omasta mielestä olevan. Mutta joka tapauksessa nyt kommentoiko, että mitä te saitte Year in Review Player Pickistä, josta sen teitte, ja jos te avasitte noita Food Birthday Guaranteeita tuolta Swapeista, niin sanokaa se, tai sitten jos avasitte jotain muita palkintoja sieltä, niin sanokaa mitä sieltä saitte, ja tosiaan kanavasta saa tykätä ja videosta saa tilata, taisi mennä muuten toisinpäin, että kanavaa saa tilata ja videosta saa tykätä. Huomaa, että mä en kovin usein tykkäyksiä ja tilauksia pyydä, mutta tosiaan mä haluaisin, että mä päästään sinne 2000 asti. Mun elämän tavoite YouTubessa oli saada 1000 tilaajaa aikoinaan, ja nyt me ollaan jo niinku 1845, vai taisi olla 1845, mutta se on ihan tajuton summa, ihan niinku tajuton summa tilaajia, mitä mä en niinku itsekään niinku käsitä, se on vaan niinku menee silleen pow, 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 pow. Ja nyt koitetaan tuplata se mun elämäntavoite ja päästä siihen 2000, ja sen jälkeen meikäläinen voi sitten olla
iloinen koko loppuelämän ajan, paitsi että mä kyllä nyt on jo iloinen. Vaikka mä kovin usein kauhean iloiselta videoilla vaikutan, että kaikki vaikuttaa kauhean negatiivinen, mutta kyllä mä oikeasti on ihan tota iloinen heppu yleisesti, mutta tota, joo, nyt kiitos katsomisesta ja eikä mulla muuta kuin, että joo, näkyläistä suurta kontenttia, eli huomenna päivällä jossain siinä 3-4 aikaa mä julkaisen sen pikkivideo, missä mä avataan ihan kauhean läjä niitä pikkejä, joten tota, joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.